Ja, da bri... da... da... This is real, this is... This is... This is free buffet. Ai tulee. Ei oo täältä, kuva vaan. This is free buffet. Ha? Botlefi pelit. We are filming this video for YouTube. Yes. Okay, sorry. Okay, sorry. What? This is free buffet. Oh, yeah. Yes. Sama klippi. Vihdoin. This is trampoline. Oh! No fucking way. This is the intro shot. Welcome to Mandem Bottle Flipping. Tervetuloa, tää on Mandem How to Bottle Flip tutorial. Te ootte pyytäneet tätä videoa. Saatte tän video. Tänään meillä on special guestin vieraana Pauli Jäntti. Bitch, I got bitches. Ja Jokke. Katrialjokke. Ja meitä ollaan pyydetty tosi paljon tätä videoa, niin tässä on teille video. Eli eka mitä pitää tehdä ennen kuin lähdet bottle flippaa, Pauli kertoo teille. Natural habitat. Ennen bottle flippausta on hyvä syödä terveellisesti. Sitten kun sä oot syönyt, niin seuraava on, sä tarvitset pullon. Me ollaan Virossa ja me ollaan tullut Tallinnaan, koska Suomessa pullot on niin kalliit, niin me tultiin tänne hakemaan halvempia pulloja. Ja jos sulle ei ole mahdollisuutta ostaa pulloja, niin me näytetään sulle, mitä sä voit tehdä. Jäätelötkin voi flippaa. Hyvä rake. Joo. Onks tää hyvä? Mä en oo ihan varma. Omena. Ei tarvitse leikkiä näitä. Okei, anteeks. Eli kaikki löytyy himasta feiriä, jotain tiskiaineet. Nää toimii ihan yhtä hyvin kuin muut. Ei vittu, tää on rikki jo. Tällä. Niin joka säite käy hernekeittoa, niin sit on herneet kotona, niin näitkin voi flippailla hyvitä meidän. Eli jokaisella on kans varsinkin pienemmillä faneilla aina nalleen kotona. Näit voi kans flippaa. Smackdown. Mulla on rakentamassa nyt verttiä täällä kaupassa, et näitkin voi flippaa. Paljon mutta on. Kaikki ei voi bottle flippaa. Eli seuraava, kolmas vaihe. Sun pitää mennä kauppaan, hakee täydellinen pullo. Just se, mikä sopii sun tyylille. On monenlaisia tyylejä. On basic tyyli. Sitten seuraava tyyli on freestyle. Eli sä heität ihan mitä vaan, mitä sä vaan löydät kadult. Ihan mistä vaan. Heittelet vaan niitä, flippaat niitä. Nää ei oo hyviä bottle-flippauksia. Tultiin just striimiin. Täältä me etsitään parhaat bottle-flippuilla, mitä löytyy. Viinapullot on ihan ok. Jos se on puoliksi tyhjä. Mä vittu läppäsin videon. Siis tietenkin, jos te ette saa häätöä, niin te saatte nää kaikki tarvikkeet. Pienet tölkit on hyviä flippaamiseen. Lasipullollakin on mahdollista. Elikkä nää on ne parhaat pulloja, mitä löytyy. Et nää on tämmösiä, pohjassa näkee, että on tämmönen iso ympyrä. Ja tämmönen hyvän tasapainon. Tuo kun pistää jokin tohon asti vettä alkaa heittele, se on siinä. Mä otan pari näitä. Mä haluan joku kuoreamman. No niin. Okei, eli kerro miksi ne on hyviä. Neliö pohja, ei taitu niin helposti. Joo, onks se kova? No on se aika kova. Lasipullo. Ai niin, siis skuuttikursseilla jotkut on flipannut näitä, tällaisia pillimehuja, niin näilläkin voi flippaa. Otetaan tästä kaksi eri. Otetaan tämmönen iso neliö ja vähän pienempi neliö. Ja sitten tietenkin tämmöset perusmehutelkit tosi hyviä. Tai ne on vähän niinku huijaus, mutta on tosi hyviä. Otetaan yksi tämmönen, ihan neljä pohja, ton verran jättää se täynnä. Sitten täällä on extreme bottle flipping. Haluatko kokeilla flippaa yhden? Kokeilla. Tosiaan. Eikö täällä ole maitoa? No niin, elikkä... Tää on teidän mailua ystäville, eli ei tarvitse ostaa limuut ja kaikkea muut paskaa, mikä on hampaille paha. Maito kaikille hyvää, terveellistä ja tosi vähän rasvaa, niin otetaan tämmönen. Eli siis ihan aloittelijoille, jos te on ennen flipannut, kannattaa ottaa tämmönen 5 litra tölkki. Tää on iso ja tässä on hyvä tasapaino, niin me näytetään miten näillä tehdään. Oh
muuta kuin jäätelöä. Itse osti kaiken paskan. Mulla on näitä. Toinen ehkä sulle. Sitten kun sulla on ne pullot ja sä oot käynyt siellä kaupassa niin kuin me äsken käytiin, seuraavaksi on nämä tekniikat. Tässä on teille kaikki tekniikat, miten butterflippi pitää tehdä. Yeah. Okei, okay, eli tässä meillä on erilaisia eri muotoisia erikokoisia pulloja, millä kaikilla voi butterflippaa. Niin me näytän teille, miten tehdään butterflippiä. Millä me aloitetaan? Millä pullolla? Aloitetaan tällä. Okei. Okay. Eli kun sä aloitat butterflippaa, kaikista helpoin ja eka steppi on se, että sun kannattaa heitä tommoseen kulmaan, missä on kaksi seinää, niin se jää kaikista parhaiten pystyy. Mä näytän teille. Noin. Ja mitä korkeammalta sä heität, sitä vaikeampaa se on bottleflippaassa. Ja mitä isompi pohja sulla sun pullossa, sitä helpommin se on bottleflippaa. Ja sit sun pullossa kannattaa olla about 1/3 vettä tai jotain nestettä pohjalla, niin se jää parhaiten pystyy. Ja te voitte kanssaan kokeilla, mikä määrä tuntuu teille parhaalta. Sitten mennään seuraavaan. Tää on vähän vaikeampi, mutta siltä on helppoa. Eli heittää silleen vähän ylemmälle tasolle, vaikka pöydän tai tämmösen boksin päällä. Okei. Okay. Eli te heitätte sen pullon tälleen alhaalta ylös, niin se on helpompi. Koska ylhäältä alas se ottaa enemmän voimaa, kun se tulee alas. Se suoraan muuten. Suoraan on helpoin, ei vinos. Eli suoraan sinne, minne te olette heittämässä. Tästä sivusta on paljon vaikeampi heittää. Niin. Siinä näkyy. Okei, eli sit kun sulla on noin kaksi ekaa steppiä tatsis, sä oot harjoitunut paljon himas, mä tätä kokeile trickshotteja. Tää on yksi helpompi trickshotteja, eli niinku NS frontflip, että sä heet eteenpäin tosta pullon pohjasta, kato näin. Ei näissä trickshoteissa, vaan mielikuvitossa rajan. Voi tehdä ihan mitä tahansa haluu itse. Kaikki on mahdollista. Tässä on muutama trickshot, mitä me ollaan tänään tehty. This is called the skater boy. Upside down shot. Eli bottleflipillä voi myös tehdä laineen. Niin kuin aikaisemmin sanottiin, näillä kaikilla on mahdollista tehdä bottleflipillä. Näytetään pienet esimerkit. Älä sitä tässä. Paska. Vaarallismi tää vikas. Lasipalikko. Koska mä oon niin vaarallinen äijä ja mä oon ainut täysikäinen, mä en saa antaa muille haltuun näitä. Niin meitsi tekee tän lasipulloflipin. Niin kuin Pauli aikaisemmin sanoi, muistakaa, että siinä on oikea määrä sitä nestettä. Ja niin kuin Pauli myös sanoi, tärkeä on muistaa oikea määrä nestettä. Aluksi kannattaa harjoitella seinää vasten, niin sulla tukee. Ja suoraan seinään päin. Ja ei siinä muut, lähdetään kokeilemaan. Aine ei ollut. Oi! Siinä oli. Ja nyt ei se ollut nestemäärää enää kohillaan. Ei oo Bottleflip video ilman tätä. Denzel Curry Ultimate biisi. Ja sen jälkeen, kun sä ländäät se flipi, se biisi tulee ja sit laitat, että se näyttö heiluu, niinku tälleen. I am the one, the one, your time. Ja siinä oli nää tipsit, mitä tehdään bottleflippejä. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, on kaikista paras ja siistein bottleflip tyyli. Ja se on trickshot. Ja tässä on teille trickshotteja. Tän heiton nimi on King Shit. Bitch, I'm a beast. Special guest. Damn, it feels good to be a gangster. Tän stuntin nimi on Across the Map. Tää on basic double shot. Tää on basic double flip. Tää on raksamies. Tää on shopping shot.
suussa. Tää on handed shot. Tää on skateboard shot. Tää on school shooter, scooter shot. Tää mui oli vitu vihaisen näköinen. Mä aikaisemmin sanoin, tyhjällä vatsalla ei voi mennä bottle flippaamaan. Syödään tätä vatsat, sit lähdetään bottle flippaamaan. Double shot, bitch. Tän nimi on amerikkalainen jalkapallo. Tän nimi on Stacky. Okei. Okei, meni tonne niinku toiselle puolelle. Just. Joo. Okei. Okay. Tän nimi on Firecracker. Ja aina ennen bottiflippejä ja välittömästi bottiflippejä jälkeen muistakaa rentoutua. Hei! Oh! Let's go! Hei! Hei! Let's go! Miks? Teemme klippi. Me olemme Suomesta. Spasiba! Mä tehän brief lätti. Hei! Flat. Yes. Чё? Дай скутер, самокат. Он хочет $8. Дай ему самокат, покататься. Плиз. Это ламон. Кюзи сар. Мне паску. Спасибо. Are you have a channel in YouTube? Yes. Mandem, go subscribe. Yes. Okay, thanks. Have a channel. I am the one, the way your son don't need a gun to get. Tää on double lift shot. Te higa nigga shot. Bounce bitch. Ala. Ala. Mä näyttää. Tää on spinny hole. Täs tunti nimi on... Täs tunti nimi on Across the Map. Vittu. Meni saatana. Tuli vähän liu. Mä en tiedä näky. Firecracker. Joku tää korkki on paska. Tää nimi on Firecracker. Kio. Helvetti hikiori. Mehujanne voima. Okei, tän nimi on Firecracker. Tää pitäis mennä ihan hyvin helppo. Ai, ai. Tän nimi on Firecracker. Ne smoken. Ui vittu. Tää on double lift shot. Tuli samaa klippiä. Ai vittu. Wow. Wow. Kuvas. Tää on dirty mud. Ei se kyllä jääni minä tämä. Ei jääni. Jäi hän. Jäikö? Jäikö? Okei. Jäi. Älä. Mä laittaudun. Okei. Okei. Se niga higa shot. Mä
Jetzt bist du öfter zu Hause, oder? Weil Mama kocht auch noch schön. Das ist das einzige Sötchen. Und das wird dann noch fett behandelt. Und du musst auch nicht mal hier sein. Weihnachten ins Bier und Eltern, wenn man der zusammen eine neue Familie ist. Da, Bounce Bitch. Oder was auch immer. Oder dass man dann nicht Weihnachten oder so. Bounce Bitch. Dann stellt er sich auch so vor, das wichtigste Vorzeigemodell ist dann immer der. Aber er will das natürlich auch, der will auch dann. Kuschelbäume. Dann ein bisschen weniger. Bounce Bitch. Nee, hör wie immer. So wenn ich es Hello, this is Flip Mover. We kindly ask you to go to the car deck. Thank you. Me ei ole lähes mihinkään autokannelle, mut mä en tiedä, oli sust. Mut mä en tiedä teistä. Jatku. Hei, mä kussin tähän lattialle, niin voidaan me lähteä. Oho, jatku. Onks tää mitään? Mun on pakko tehdä tää. Sori, jos tää kaatuu. Se aukee, varo. Okei, ei näet saa. Kiitos, että katsoit tän videon. Te ootte kauan pyytänyt tätä Bottleflip-videoa, te saitte se. Jättäkää tuohon kommentti alas, mitä te haluatte seuraavaksi, että me opetetaan teille. Ja tää oli meidän Viro-reissu kautta Bottleflip-reissu. Me tultiin totta kai Viroon sen takia, että täällä on halvat pullot. Niin me oltiin silleen, fuck man, meillä on massia. Niin me lähdettiin tietysti Viroon hakemaan halvat pullot. Ja me voidaan tehdä tää video teille. Niin toivotaan, että tykkäsitte. Jättäkää tykkäys, kommentoikaa mitä te haluatte nähdä seuraavaksi. Ja Jokke ja Kassu ja paljon kiittää. No tee intro. Mä pidän pikku tauon tässä, mä oon vähän väsynyt. Mä en oikeesti niin meistä. Ei vittu, mä en tee. Kommentoikaa alas, jos te haluatte How to Bottleflip. Kuka? Moikka.